savolainen unta. Eläkeläinen tällä hetkellä. Aikoinaan olin 27 vuotta yrittäjä. Ja Outokummussa asuin. Ja... No kato, minähän olin täällä pitkäisellä asiakkaana aikoinaan, kun tämä muuttui sitten Peskarahaan. No se oli muistaakseni 93, kun se ensimmäinen auto hommattiin. Ja erittäin hyvät muistot on Pitkäsestä. Kun tuo Jauheisen Reijo, jonka kanssa me Pitkäsen aikaan niin tehtiin kauppoja, niin sehän on siellä nyt Peskaravallinen hommissa ja on erittäin luotettava. Nyt on Peskaravallinen ja sitten vaihdettiin tämä. Reijo sanoi meille, että aja sillä ja jos sinne vikoja löytyy, niin ne viat laitetaan. Ja ne on pitänyt paikkansa sitten. Että erittäin hyvä auto on nyt. Ne pienet viat on laitettu mitään ja niin ei se voi katketa suhteet, kato, jos on palvelun pelata. Nyt kun sinä olet Peskaravarin asiakas, niin sinä saat käydä tuolla pesemässä autosi ilmaisesti. Ja täällähän on sitten pistoken paikkakin, kato tässä semmonen, että niillä on semmonen hieno palvelu. Ja monta pistettä on, kato Peskaravarilla ympäri Suomea, siellä on samat palvelut. Kyllä minä sanoin, että tuossa on hyvä huoltomiehet tässä Pestillä. Että tuota, ja teki niin nopeasti sen homma, että tuota, kun minä olin kahvilla tuolla sanoin, että nyt on auto valmis, niin minä sanoin, että ei voi olla totta, että noin nopeasti teit. Pakkohan se on suositella, kun itse tietää, kato. Minäkin olen rehellinen ihminen silleen, että tuota, en minä suosittele, että on huonoa paikkaa kaverista.